Noin. Seuraavana vuorossa rungon tekeminen. Tästä se lähtisi, rungon tekeminen. Ajatuksena on tehdä seinän rungot tällaista 48x48 mitallistetusta rimasta. Ja tänne on ajettu tämmöinen lovi. Ja tämä sisäpuolelle jäävä osuus on 30 milliä. Eli saman paksuinen kuin tänne sisäpuolelle tuleva sulka puristettu eriste, eli finfoomi tai vastaava. Ja tämä loven toisella puolella oleva osa tulee tänne ulkopuolelle jää, ja siihen tulee ulkovuoraus kiinni. Eli tässä haetaan myös sitä samaa tuulettuvuutta, mitä nyt jokaisessa rakentamisessa, puurunkoisessa ja puuverhosrakennuksessa pitää olla. Eli ulkovuori tuulettuu. Voi olla, että tähän tulee vielä tämän lisäksi tämä joku 15 milli, 16 milli. Tulee vielä vaaka, koolaus ja pysty ulkoverhospaneloita. Se on vähän vielä auki, mutta tuleeko vaaka vai pysty. Mutta joka tapauksessa niin tämä ulkopuoli nyt tuulettuu koko matkalta ihan reilusti. Puu saa kastua, mutta se ei saa jäädä märäksi. Se pitää päästä kuivumaan ja sen takia toi hyvä ilmarako, hyvä tuulettuvuus on tosi tärkeä. Elikkä ajatus on laittaa tämä tänne väliin. Ja nyt myös tämä seinärunko. Aikaisemminhan se oli ruuveilla kiinni vain tässä pellissä, jolloin se koko paino on niiden ruuvien varassa. Ja silloin myös oli reikä tästä pelten läpi. Reijät on nyt paikattu. Ja ajatus olisi, että ei tule yhtään reikää tästä pellistä läpi, mihin se kosteus voisi mennä väliin, jäädä ja pikkuhiljaa sitten joko syödä ruuveja tai sitten jäädä kosteudeksi tänne puihin ja muihin rakenteisiin. Eli nyt tämä runko lepää tänne kansi metalliin tai kanteen kiinni. Eli koko paino, se ei ole nyt tämän pellin varassa, vaan se on tämän ihan koko tuki rakentaa tai laivan rungon varassa. Väli näiden runkopuiden välillä on 620 milliä, koska tämmöinen FinFoam-levy on 600 milliä ja sitten vielä 10 milliä molemmille. Joustavalla uretaanilla laitetaan tässä nämä eristeet kiinni. Joskus näkee, että ne runkopuut on niin tiukasti, että se on just se 600 milliä. Tietysti jos se pysyisi näin, mutta nyt kun tämmöistä rimasta tehdään ja vähän voi olla heittoja, vinoja ja muuta, niin on parempi ehkä, että laittaa se joustava uretaanin molemmille puolille. Silloin varmasti tulee tiivis ja ei synny myöskään ilmanvuotoja sitten tänne. Näin, siitä se lähtee. Tietynlaisia haasteita tuossa on, kun on pyöreitä muotoja, mikä ei ole 90 asteen kulmessa. Ja taas kun ollaan veden päällä tehdä, niin vatupassilla oikeastaan ei tee mitään. Että suora kulma ollaan käytetty ja katsottu tietenkin jotakin linjoja, että ne on suorassa, pystysuorassa, mutta muuten sellaista verrattuna maalarakentamiseen, niin huomattavasti paljon hitaampaa ja hankalampaa on, kun ei ole suoraa pohjaa. Ja ei ole neliskantinen rakennus. Ilma on mitä mahtavia. Aurinko vielä lämmittää mukavasti ja on suhteellisen kuivaa vielä. Tässä nyt ollaan nostettu jo vähän OSP-levyjäkin katolle. Runko rupeaa olemaan aika hyvällä mallilla. Vielä on tukireivoja siellä, mutta sitä mukaan kun tässä lisää rakennetaan, niin
sitten näitä tukia voidaan poistaa myös, laitetaan lopulliseen muotoon. Ikkuna alkaa ahmottua siinä, vielä takaseinää joutuu tekemään ja samalla tässä pujotellaan vähän ja Finform-levyä tuonne OSP-levyä alle. Ja niin kuin oli aikaisemmin puhetta, niin katon ja eristelevyn väliin tulee ilmarako tietenkin. Seinässä on tuommoinen kaari ja tässä räystässä haluttiin kanssa vähän mukailla samanlaista. Tämä ei ole ihan identtinen kaari seinän kanssa, jotta saadaan räystästä pikkusen pidempi. Ei olisi kuin vesi niin tuohon seinälle, mutta kuitenkin tuommoinen vähän vastaava kaari on tuossa tullut. Tässä missä etuhytin katto liittyy ohjaamo seinään, tuulettuvuus on tehty sillä tavalla. No ensinnäkin niin kuin joka puolella sokkelin ja ulkovuorauksen välissä. Siinä on ilmatila 15-20 milliä, joka tuulettuu tuonne katolle asti. Ja tässä tuo etuseinä on tosi lyhyt, mutta se tuulettuu tänne etuhytin katon eristeen ja OSP-levyn väliin. Sieltä se ilmatila jatkuu yhtenäisenä tänne seinänostoon. Tässä on 300 milliä OSP-levyn nosto ja huopa. Ja sitten täällä taas eristeen ja OSP-levyn välissä on tuo sama ilmatila.
joka menee sitten tänne ylös asti ja ikkunapellin alapuolelta tuulettuu ulos. Näin, tää on ihan yhtenäistä ilmatilaa ja ilma pääsee hyvin liikkumaan täällä. Ja jos roiskevesiä tai muita tulee tähän keulalle ja niitä roiskuu tonne, niin se pääsee hyvin kuivumaan ja tuulettumaan. Samalla tavalla tää ohjelman hyti ja matalamman hytin tuo liitos on tehty ylös nostolla ja samalla tavalla se tuulettuu sieltä joka puolelta ylös asti. Sen lisäksi tää alimmainen ulkoverhauslauta, samalla tavalla kuin nyt joka paikassa, niin se tehdään tolleen viistotetaan, jolloin siinä tulee semmoinen luontainen tippanokka, että kun vettä roiskuu ja muuten vesi valuu ulkovuorosta pitkin, niin silloin se ei lähde kiertää tuonne ulkoverhauspaneelin sisäpuolelle, vaan se tippuu tuohon huovalle ja tää kallistuu pikkusen tänne ulospäin ja silloin vesi valuu tuonne kannelle. Ja tällä tavalla on toteutettu toi vedenohjaus ja tuulettuvuus. Täytyy tässä välillä ottaa kuvaussessiokin. Ollaan yritetty painaa aika nopeasti ja ei ole hirveästi ehditty kuvaamaankaan. Ollaan tehty ulkovuorausta ja asennettu ikkunoita kattohuopaa ja ollaan yritetty saada täysin ulkoa valmiiksi ennen kuin syksy ja talvi tulee. Pikkusen säät painaa päälle, pikkusen tihuttaa nyttenkin vettä, mutta aika hyvällä mallilla rupeaa olemaan. Ikkunat on asennettu ja niitä nyt pellitetään ulkopuolelta. Talvi saa kohta tulla. Päästään sisähommiin. Ei mikään ihanteellinen sää ulkona tehdä töitä, mutta ei ole onneksi kylmäkään. Semmoista 2, 3, 4, 5 astetta ollut tässä. Kävi jo pakkasella, mutta järvi on ihan sulaa vielä. Ja aina tuo sade nyt tietysti vähän vaatteet kastuu, mutta ei olisi enää paljon nämä pellit oikeastaan laittaa, niin sitten olisi ulkoa täysin valmis. Ja säältä suojassa. Tässähän näiden ikkunat ympärille, niin vaikka tässä on tämmöinen perinteinen puulaudutus, puuverhous, niin ei kuitenkaan haluttu laittaa puisia smyykiä tai näitä vuorilautoja. Palaitaan tällaista pellistä, valkoisesti maalattu ohutta 0,2 mm peltiä ja sillä tavalla ei kasva toi leveys tässä ja sitten ehkä vähän siroman näköinen, semmoinen sileämmän näköinen tulee tuosta pinnasta. Toimii ihan samalla tavalla kuitenkin, ulkona
satava vesi ja roiskuva vesi, niin pysyy sitä rakenteesta pois. Vuoden harmaa päivä, mutta kyllä sitä otsalampun valossa pärjää. Siinä oli 3 ensimmäistä jaksoa. Tuohon asti päästiin syksyllä. Saatiin se säältä suojaan talveksi. Nyt huilataan. Pahin kaamosaika, kylmempi talvi. Ja jatketaan hommaa sitten, kun keväällä alkaa vähän päivät pitenee ja ilma lämpenemään. Kuten varmasti huomasit, äänen ja kuvan laatu näissä 3 ensimmäisessä jaksossa ei ollut ihan paras mahdollinen. Ne olikin kuvattu ihan tavallisella puhelimella. Nyt asia on kuitenkin saatu parannus ja seuraavat jaksot tullaan kuvaamaan tällaisella Insta360 videokameralla. Tämä on hankittu kameraliike.fi verkkokaupasta. Ja jos sinulla on tarvetta kameroista, kameratarvikkeista, kuvauskalustosta, kannattaa tsekata kameraliike.fi. Siellä on hyvä valikoima, nopeat toimitukset ja hyvä palvelu. Joten nyt kun kuvaamme tällä, varmasti ääni- ja kuvalaatu saadaan seuraavissa jaksoissa paljon paremmaksi.